aamuraikas, iloinen ja selkeä hilmanen kanssa matkalle lähtö. Kyllä. Mä olin kipeänä siis sunnuntaina ja maanantaina. Ja sitten meni tiistai, keskiku, torstai ja nyt tänään on lauantai. Niin en ole enää ollut pitkään aikaa kipeä, mulla on ääni vielä vähän maassa, mutta sille ei voi mitään. Mut nyt mennään. Mä en oo koskaan ollut Pariisissa, me lähdetään nyt Pariisiin ja tässä alkaa Pariisin vlogi. Meillä on täällä nyt tällainen aamupala moment Sergein kanssa. Katso, kun Sergei on niin onnellinen siellä, kun ruokaa tuotiin aivan eteen. Ja siis tämähän on tää aamupalan tärkein osuus. Tää on meidän sääntö, että champagne ei koskaan missään. Champagne otetaan, vaikka sä olisit niin kuin 1000 kaato krapulassa tulossa takaisin juhlamatkalta. Antaudun kelsun, tam just niin. Tänään on Euroviisupäivä. Tänään on UMK-päivä ja katsotaan tätä valoa. On muuten aika järkyttävä. Juu. Me ollaan saavuttu nyt Pariisiin. Oi vittu, missä se on? Siis onko sählääkö se siellä? Sählää, ja nyt se jäi johonkin. Mä oon laitanut sille jo niinku ranskaksi, että meillä on tässä paikassa, missä me piti olla alun perin. Jaa. Hän seisoo nyt, jos ne tulee. Ei voi sanoa oui, madame. Bonjour. Minä olen mun ystävän kanssa. Aha, anteeksi, sorry. Sieltä tuli kaikki kielet. Siis meillä oli sellainen kevytmuotoinen laittautumisetki hotellin aulassa. Puolessa tunnissa. Ja hotellin aulassa. Se aulan muija oli ihan silleen, että nyt sitten. Joo, nyt sanoi, kun mä olin suoritusraudan, niin se sanoi, että tähän menee jo. Juu. Mut piti... sanoi, että täällä kukaan ei laita hiuksia. Joo, se, että vessassa voit laittaa, mutta siellä ei ollut pistolasia, niin ei pääs laittutukka. Mä kirjoitin anteeksi, hän sanoi, että ei haittaa, tärkeitä että... te olette kauniita ja ihania. Ja kivoja kaiken kivoja. Lisäksi. Joo, me oltiin kivoja. Kun, eihän, herra Jumala, mehän oikeasti oltiin pienessä tilassa siinä puoli tuntia ja nyt se ei enää ikinä tule näkemään meitä. Paitsi siis, kun me tullaan takaisin meidän vaatimuksien kanssa. Eikö me voida tätä vielä vittua, kun meillä huone saamatta. Niin. Saatamme kellarihuoneeseen. Nauttikaa. Sit kun huone on saatu, niin sit voi vittua. Mut ei, me ollaan kaikille kivoja. Ranskalaiset on vähän sellaisia omituisia. No ranskala, joo, kyllä. Hänen oli kyllä saa ranskalainen mentaliteetti asiassa. Tietyllä tavalla siitä. Näin on tehty 500 vuotta, niin ei täällä autossa kukaan muukaan meikkaa. Me mennään nyt katselemaan asioita. Pitää käydä Sephorassa. Me tarvii meikkisienen. Ja mulla ei tämmöntä ihan niin riksiä kanssa. Ja sitten... Sitten meillä on dinneri jossain. Sergei on sopinut jonnekin kivaan paikkaan meidän dinnerin. Meillä on lounas kivassa paikassa. Eikö niin lounas. Pari ravintolassa Avenue. Niin ja dinner on sitten salaatti hotellilla, koska meidän täytyy katsoa UMK. UMK! Hei, me ollaan katsottu sunkaan Euroviisut kerran Ukrainassa, eikö vaan? Joo, katsottiin! Joo, Kiovassa! Ja nyt sitten nyt katsotaan täällä. Joo. Hauskaa. Siis Sergei on tuonut meidät syömään nyt johonkin tällaiseen ylempien narttujen paikkaan. Kyllä, tervetuloa. Restaurant Avenue. Se on mun lemppari. Tää on tosi kiva paikka kyllä. Täällä on niin mielenkiintoisia ihmisiä aina, miltä ne näyttää. Joo, mä en kehtaa kuvata ketään tässä, koska se on liian näkyvää, mutta tässä on... Diorin päämaja, tässä on... Tuolla näkyy toi Eiffelin tornikin vähän tuolla takana, niin nyt on kaikki nähty. Riemukaarikin nähtiin jo. Ja mikä se oli se lasipyramidi, missä se Liisa pyörii? Joo, no niin, kun mentiin se alta, niin sekin riittää. Pariisi on nähty. Nyt mä haluan olla käynnissä. Meillä on aika kostea lounas. Siis kostea ei riitä. Tää tulee olemaan wet, niin kuin, wet. Siis märkä. Kyllä. Tsunami. Kyllä. Siis me vaihdettiin Sergein kanssa paikkoja, kun me otettiin vähän kuvia ees taas täällä. Nyt mennään itseasiassa tästä näin tätä paikkaakin vähän. Joo. Kim Kardashian just meni tuossa sisällä, mutta me ei viitsi kuvata sitä. Joo, ei. Kun silleen täytyy antaa ihmisille rauhaa. Kuitenkin mekin ollaan julkiksen, no niin nyt. Meillä tuli ruokajuuri, me tilattiin Sergein kanssa tällaiset vege-karrit. Me ollaan nykyään ihan vegeä niin all the way, mä tykkääkseni siitä. No, me ollaan oltu pitkään, mutta me syön kyllä kalaa, että mä oon edelleenkin pesko-ovo. Joo, mäkin, no, mutta harvemmin me nytkään ei otettu mitään, niin kuin, missä olisi jotain elukoita. Ei, eikä sellaista tarvii. Ja tää on tärkein. Tähän mä otan tietysti vielä Margarita lisäksi pullo. Joo, kyllä. Voitko sä nyt maistaa sitä kameralle, niin kaikki voi kuulla ja tietää, että miltä maistuu. Mä esitän, että mä en ole koskaan maistanut aikassa. Hyvä. Onpa hyvä. Aivan fantastista. Ihanaa. Aivan ihana tofua ja ihana kurryä siinä välissä. Tofua ja kurryä. Joo, no vaikea sanoa. Ihan hirveetä, kun Sergein kanssa aina nämä dinnerit eskaloituu siihen, että me ollaan hiprakassa. Ja tää on vasta lounas.
Oli ihana terassi viiniä. Oli. Ja me saatiin niin kauniit kuvia meistä. Mulla on ihan hirveen. Näytäpä. Kato, wow. Nyt tuli grinder-ilmoitukset. Eikö se on mylly? Joo, kato, eikö se on hienoa? On, wow. Sergei on kunnon mallipoika. Mä halusin vaan silleen storyin kuvaa, mutta Sergeistä tuli kyllä niin hyviä kuvia, että Sergei voi laittaa noin ihan minne vaan. Tää aina eskaloituu tähän. Me käytiin vähän tuolla merkkiliikkeissä. Missä me käytiin? Me käytiin Chanelilla ja me käytiin tuolla Diorilla. Mutta sitten me ei päästä toisiin Chanelin liikkeeseen, mistä me pitäisi nyt koruja. Joo, mä olisin halunnut hajuveden ja Sergei olisi halunnut koruja. Me ei oltu täällä Patricioina, vaan siellä oli 3,5 tunnin jonoa. Hei! Ho. Siis yhtäkkiä täällä on tällainen portto saapunut Ranskaan. Matalan kynnyksen seksiharrastaja Hilman on täällä. No siis. Hennyllä ei ole hametta, niin odottakaa pieni hetki. Oh my god, who is she? Who is she? Where did you find her? Where did you find her? At the chip stop. Wow! Wow, girl, wow. Mä olin 1000 asteen kuumeessa ja tänään mä oon noussut kuolleista. Kyllä. Tai siis sä nousit jo niinku onneksi eilen. Sulla on ollut yksi kuumeton päivä, koska me oltiin aika tarpeen. Mulla on 2 kuumetonta päivää, mutta mulla on yrjöpäivä välissä. Me näytän tänään kivalta. Joo, kato, et sun lukilla ei näe mun kulli, koska sit lapset ei voi katsoa sitä. Mut mä en ota kameraa mukaan, kun me lähdetään tonne riehumaan, koska mua pelottaa, että tää kamera häipyy kadotukseen. Niin mä jätän teidät nyt tänne. Me nähdään huomenna, tai illalla, kun me tullaan darrassa tänne varmaan jo siinä vaiheessa, kun kello on 5:07, niin me mennään syömään aamupalaa, niin nähdään sit silloin. Hyvää päivää, Sergei Hilman. Oikein hyvää huomenta kaikille katsojille sinne Suomeen. Me ollaan nukuttu tänään pitkään. Meillä oli todella kivat juhlat eilen. Ja nyt me ollaan menossa jonnekin. Me ollaan syömään. Siis kello on kirjaimellisesti jotain 4. Me nukuttiin tosi pitkään. Mutta mä oikeastaan silleen haittaa, koska mä tiedän, että meillä on huomen kunnon turistipäivä tulossa. Meillä on Luuvari kello 11 aamulla. Hei, ihanaa. Mm-hmm. Mä haluaisin kyseenalaistaa sitä, että minkä takia meillä on taas heti viinipullo täällä. Sunnari, näistä oli sovittu. Me ollaan siis syömässä Sergein kanssa, jossa on tässä ihanassa pienessä kahvilassa. Tän nimi kirjaimellisesti on, eikö ollutkin pieni kahvila. Niin, pieni kahvila englanniksi. Mulla on tää tällainen niin kuin dead name in Paris meikki. Siis mä en sanonut meikkaa ja mä vaan tein tällaisen pikku meikin. Ihan silleen, kunhan tukkaan nätisti, niin silloin tuntuu siltä, että on aina niin kuin silleen put together. Joo, ei mut siis otetaan nyt sen huomioon, että me oltiin juhlimassa eli johonkin saatanan 8 asti aamulla, niin... Joo. Voin muuten kertoa, että tälle ensimmäisenä ateriana avokaado ja mangos läppää ihan saatanan kovaa. Aamu! Raikas! Iloinen! Hello! Sergei näyttää kyllä aavistuksen könähtäneeltä tänään. Sergeillä jatkot venähti. Henny on sillä aikaa nätisti nukkunut sängyssä. Mut me ollaan nyt lähdössä tästä meidän hotellilta ilmeisesti katsomaan sitä Liisaa. Se on kuulma täällä. Sitä Liisa, joo. Lähdetään nyt katsomaan Liisa. Varmaan oletettavasti käydään katsomaan myös se joku rupunen torni. Joo, katsotaan mihin voimat riittää. Joo. Joo. Ja sitten katsotaan. Tää on meidän tällainen viimeinen täysipäivä täällä. Eilen oli tosi hauska päivä. Me jotenkin vahingossa siis meillä eskaloitu eilen siis Sergein kanssa ilta jotenkin ihan järkyttävään viinin juomiseen. Niin me oltiin aivan 1000 päissään tuolla huoneessa pyörimässä. Ja sitten tää lähti jatkoille sitten. Joo, mutta se oli kiva. Joo. Oi oi. Voi rakas. Joo. Oh, sä oot vähän sen näköinen, että on juhlittu. Joo. Mut hei, mä tykkään energiasta. Joo, kiitos. Ole hyvä. Tää on mun Emily in Paris -elämä. Täällä sitä nyt ollaan. Täällä sitä ollaan, juu. Siis mä en tiedä, mulla tulee aina tästä lasikolmiosta mieleen, mikä se leffa on se? Da Vinci Code. Joo. Se on niin hyvä, mä katsoin sitä 1 000 000 kertaa. Just se. Siis aina. Siis täällä on noin 6 miljoonaa ihmistä. Kiinnostaa todella paljon, mikä tää jono on. Selkeä on tällainen clean girl aesthetic meneillään. Joo, aivan siis niinku krapulassa. No tarvitsetko nyt enempää nukkumaan lomalla? Yleensä ihmiset on lomalla silleen hyvin levänneitä. Joo, meidän lomatail menee kaupunkia siihen, että me juostaan pitkin kaupunkia siihen pisteeseen asti, että me ei nukuta kuin sekunti. Niin, mutta oli hot äini ihan sama. Olemme päässeet sisään. Jei. Jei. Siis täällä on kyllä kovin kaunista. Tuleeko kauniita kuvia Instagramiin? Tulee. Omakas, tää on ihan valtava. Siis tämähän ei loppu koskaan. Herran jestas sentään. Siis ihan järjettömän kokoisia. Yeah. Ei tässä kamerassa edes näy, kuin iso tää on. Ja siis nämä maalaukset on aivan järkyttävän kokoisia. Siis minä en odotu tälle maalata. Tää on isompi kuin mun koko asunto, tämä kyseinen maalaus. Siis meillä
on käsillä. Jännittävä moment. Kyllä. Sillä Liisa on löytynyt. Liisa on tuolla. No niin, nähty. Heippa. Siis Liisan edessä on noin 6 miljoonaa ihmistä. Voin paljastaa salaisuuden, että mä en oo nyt kyllä tänään jonottamassa tonne. Näin. Ei siis, kyllähän se näkee tässä. Ihan se tarpeeksi niin, mitä näkee. Mitä sä teet sille, että sä meet tonne niin etukäteen? Siis siinä se nyt on. Kuinkas monessa kertaa tää oli, kun sä näit Liisan? Sanoisin, että ehkä viides. Musta tuntuu, että siis silleen, että ihmiset jotenkin hirveästi glamorisoi tätä Pariisia overall. Silleen, koska mä oon kuullut niin monelta. Jos haluat tehdä turistijuttuja, se on jonottamista. Joo, kyllä. Se on haluat tehdä ihan mitä vaan, niin se on odottamista ja jonottamista. Kyllä. Paljon ihmisiä. Siis niin, olisi sitä sanomassa, että kun jotenkin on kuullut niin monelta niin kuin ihmiseltä, että ne on pettyneitä Pariisiin ja vittu Mona Lisa oli vittu pieni postikortti ja vaikka mitä, niin en mä nyt jotenkin yhtään itse ole pettynyt. Hyvä. Siis mut mulla ei myöskään ollut mitään odotuksia. Niin, mä preppasin sulta, että Pariisi on paska. Ja sitten kun siinä menee sillä asenteella, niin siis se onkin tosi kiva. Ei, kun mä oon aina sitä mieltä, että kaikkialle kannattaa vähän lähteä sillä asenteella, että ihan paska ja Suomi on paras paikka. Sehän on oikein. Ei, kun niin on. Me niin on. Siis Suomessa ei myös mieti ravintoloita, kun täällä on niin pieniä ravintoloita. Koska täällä liiketilat on pienempiä, koska vuokra on sille miljooniin. No on. Meillä Suomessa on sellaisia kuin Jenkeissä, siis vitu dinerit. Niin on, ja sitten jotenkin Suomessa pidetään silleen, no tää on tänään pikku juttu vaan. Joo, jep. Joo, no, no, ei ole. Vessa. Tässä on minä. Oletko kuvan hänen? Katso, tässä on minä. Siinä on sun edelleen nenä. Siis tää on aivan tajuttoman upean näköinen tila. Mikä wow. Äsken myös tuolla, mikä tää oli, Uzbekistanin? Joo, se oli ihan aika silleen crowded. Se oli aika crowded. Joo. Mut tää nyt jotenkin sille antaa sielulle jotain seesteisyyttä. Aivan ihana. No on. Se on ihan, tänne ihan tuo niinku rauhoittumaan ton Mona Lisa kaaoksen jälkeen. Siis se on kyllä kaos, jos jotain on tämä Mona Lisa. Rouvalla on meno. No niin, me ollaan saavuttu pienelle iltalenkille tänne. Ranskan katiskalle. Kyllä, täällä on. Mun on nyt pakko sanoa, että Mona Lisasta tiesin, että se on postikortin kokoinen. Mut mä en tajunnut, että tää on näin saatana iso. Tää on niin iso. Tää on. On. Tää on valtava. Sit se on aina vittu paketissa. Sillä on aina joku osa niinku remontissa. Sillä ei tajua, että se voi kerralla vaan sinne. Ja sit tonne ylös menen kolmella hissillä ja sillä me kerran meni portaat alas. Sillä on hirveä. Hyi helvetti, portaat! Siis siellä tuulee. Huipulla tuulee. Niin tota, Siis mulla varmaan silloin lähti mun hiukset. Piti sitä. Ah, silloin tuli kalju. Tää oli 200 Joo, tota... Siis mä, I'd rather kill myself. Mä tärisin, tiedäkö? Siis se oli oikeesti vähän pelottavaa, kun eihän siellä ole mitään sisätiloja. I'd rather heal myself, kun kävelisin tuolla portaita. Hei, tässä on True Queen. Korot jalassa, tierin nokassa. I love it. Tää on muuten nopein tapa liikkua Pariisissa. No varmasti on. Siis mäkin metin tota... Mun eksen kanssa sille Four Seasonin vitu dinnerille. Noilla, talvella. Mä oon silleen, are you kidding me? No nyt ollaan kovin lähellä. Nyt ollaan tosi lähellä. Mä rakastan ihmisiä, jotka ottaa kuvia hänen kanssa. Kenen kanssa? No, tän katiskan. Tää oli rakennettu siihen Pariisin olympialaisiin joskus 100 vuotta läpällä. Ai läpällä? Se oli ihan sellainen. Läpällä vaan. Täällä niinku installaatio. Siis, hän? Joo, se pieni installaatio. No, no tällainen vaan. No ranskalaiset on dramaattisia. No niin, on, juu, indeed. Sitten se vaan jäi tänne. Ne on juonut kyllä paljon viiniä sinne ilta, kun no, nyt tähän päätynyt. Mä nähtiin äsken niin lähikaupan valikoima. Siis viiniä oli enemmän kuin mitä tää muuta ruokaa. Niin, niin oli, niin oli. Siis se on halvempaa kuin... Siis mä ostin proteiinijuoman limut, siis viiniä olisi halvempaa. Siis kaksi viinipulloa olisi ollut edullisempi kuin tää, mitä me ostettiin. Kyykkyviini oli 2,30. Proteiinijuoma oli 4 €. Joo. Siellä se on. Näkyy varmasti miljoona myyjää. Juu, niin näkyy. Mitäs haluat? Mitäs sais olla? Euron olisi kulma halunnut. Merkkilaukkuja. Aivan, ei kiitos. Mä olen ihan tyytyväinen tähän näkymään. Siis on ollut kiva päivä muuten tänään. Eikö se ole? On. Tää on turrepäivä. Joo. Niin siis kaikille tiedoksi nämä tällaiset kahvilat, jotka on tässä kulmilla tällä alueella, mitkä näyttää tosi superteä kivoilta. Jälkeen ikinä menkin syövän. Ja ne on siis aivan hirveitä. Tässä on mikroruokaa. Juu. Mikrolämmitetty ruokaa. No ei voi mennä tekemään mitä puhutaan. Kahvi tai viini. Ne on tosi overpriced. Ja sillä kertaa kun sitä tuolla kaupungissa, se on hyvin rahoja. Ja... Ne on se meidän alue, missä me ollaan oltu, niin se on kiva. Ja tää on niinku steaks. Joo, ei, ei. Wow, tästä tehdään sulle se thumbnail. Thumbnail? Joo, wow, ihana, joo, hymyile, wow. Ihana, wow, yes, kyllä, todella kaunis. Wow, kiitos. Ihana thumbnail saatiin siitä. Joo.
Kiitos Sergei Hilman. Sergei, haluatko tulla kuvaan tähän, niin otetaan sustakin sellainen matkamuistovideo tässä. Oi, upea. Hieno Sergei. Hyvää huomenta Sergei Hilman. Huomenta. Meidän tosi TV-tähti voittaja. Aleksi. Ihanaa, mä unohdin se jo. Joo. Tuota, joo, täällä ollaan Pariisissa. Nukuin erittäin hyvin, mutta liian vähän. Joo. Oli vähän jo rankka yö. Nää on aina nää aamulennot ihan hirveitä silloin kun se aamu on, mutta sitten sitä kiittää niinku luojaa.